No niin, täällä sitä ollaan Riigassa. It's Riga, baby. Round 4. Tässä on meidän varikko. Ja tänne, kun tiedettiin, että tulee niin paljon suomalaisia, niin me ollaan tuotu tänne tämä meidän myyntikoju myös. Eli meiltä löytyy kaksi myyntikojua. Tässä on aina, kun on varikko pääsyt paneille, niin saa tulla ostaa täältä tavaroita. Ihastelee tätä ihanaa omaa autoa, mikä nyt on viime kisoista selviytynyt. Ja tosiaan viime viikonloppu oltiin siellä Lahdessa, niin siellä Juha ajeli tuolla Nikon autolla, niin on ollut kuulemma ihan erilainen taas hypätä oma auto rattiin. Ajanko minä vaan? Joo. Tässä. Tää on aika isolla. Juha on menossa oma auton kyytiin. Mä oon jo kyytiin. Nyt tarvis vaan kuskin. Ole hyvä. Juha lähtee antaa kyydityksieni. Kelpais mullekin toi kyytipaikka. Mutta joo, meillä on täällä myyntikoju. Sitten Finjektorin koju on tuolla noitten takana, mistä löytyy sitten vielä vähän enemmän valinnanvaraa, kun tähän tuotiin nämä muutamat vaihtoehdot. Mistä ja paitaa. Siellä hanska ottaa rennosti ennen kuin treenit alkaa. Miltä on maistunut? Täällä on oikein mukavaa. On mukavaa. Ajot sujuu ja sää on hieno, niin mikäs tässä? Vähän rengasta vaihtaa. Ja... Rengasta vaihtaa ja bensaa koneeseen. Niin. Homma toimii. Joo. Semmostako tää laji on? Tää on välillä semmoista ja sitten taas joskus ei, mutta onneksi tänään on ollut. Mutta mä voin sanoa, että ei varmaan ollut ihan helppoa tulla tänne, että autossa oli vissiin aika paljon korjaamista. Oli siinä hommaa, joo. Mutta kyllä se nyt on saatu ajolle aivan hyväksi, että siinä mielessä ei jäänyt kolarista mitään semmoista vakavampaa. Että joo. Vähän pintapeltien rutuussa, mutta ne ei ajoa haittaa. Hyvä. Hyvällä mallilla. Etupelto on tehty kaikki korjaukset, niin nyt ei tarvitse korjata tänä viikonloppuna. Niin joo. Jussi hartiakin on hierottu auki, niin nyt lähtee. Noni. Jep, mä näin Juha oli tässä pöydällä aiemmin ja hanska antoi sille hyvä. Joo, se oli ilman paitaa tuossa. Vähän peräilyä siihen. Ja... Joo, sitä ei vittu ottaa videolle. Ei, tää on kuitenkin perheohjelma. Kyllä. Juhasta on tullut meidän mekaanikko ja hanska kattoo vieressä. Mä oon siirtynyt tiimipäällikön rooli. Vihdoin me saatiin tänne tiimipäällikkö, joka käskyttää meidän alaisia. Ei tarvinnut käskyttää. Se on sit vielä parempi, kun on oma aloitteinen. Tai paikka on teille. Te olette loistava. Nyt sä lähdet rengat paljon perseille ja ajakot seinää itse vielä, niin saa potkut. Niin on. Ei tommosia voi puhua. Millä paineella lähdetään ajamaan? Lajittelupaine tähän. Alright. Siellä on nyt penkki toinenkin. Mulla ei viimeksi ollut penkkiä, kun annettiin vaan paperi mulla, minkä päälle istua. Täällä on joku vähän parempi kaveri nyt sitten kyyditettävänä. Mutta sit mennään ihan kovaa lujaa sivuttain. Joo, härmästä. Auto elvytetään.
pistetty kuntoon ja toimii mainiosti. Kohta on lajittelut. Mediamiehinä ja naisina. Se on kyllä vähän parempaa konsoa. Mutta jotain. Taitaa ottaa ihan jo siinä. No niin, täällä sitten. Täällä on kaiken näköistä. Vehjettä Show Parkissa kanssa. Tässä oli ihan hauska, kun mä en ikinä ennen nähnyt tämmösiä konepellissä. Kuka tietää? Tämmöset konepeltispoilerit. Oletteko ennen nähnyt? Joo. Tää on vähän tämmönen, ehkä jopa japsistailella tehty, kun täällä on niin tämmönen sisusta. On meikkipeiliä, voi laittaa naamat nätiks. Ja tämmöstä vähän VIP-tyylistä pöytää. Tämmönen. Perus bemari. Semmosta kromihuulivannetta. Kunnon bling blingii. Ihan jepakko, vähän sillä erilainen. Mä tykkään kaikesta erilaisuudesta. Ja tää 36:nenkin. Tää oli viime vuonnakin täällä. Tää on tämmönen simppeli, tosi kiva, hieno. Vaikka että suomalaisia, kun on jänänäslankerat päässä. Mut joo, mä tykkään tämmöisestä simppelistä, hienosta. Katonkin saa pois. Avo. Jee. Joo, ajelisin. Kyllä, kävis. Tuolla oli hieno kyllä punainen 36, tosi kliini. Sitten on E34 kanssa. Hieno. En tiedä, onko bemari addikti vai mikä vaivaa. Mut kyllä mä näistä tykkään. Siis kattokaa nyt tätä. Klassikko. Itse olen omistanut tommosen 91. Meillä oli joskus. Tykkäsin. Kyllä. Oho, mitä täältä löytyy? Mitä? Onko Jutan onnen päivä? Joo. Menevä. Siisti. Erilainen. Fitmentti. On. Toimii. Mä tykkään semmosista little details. Like you see the logo. Mennäänkö seuraavaan bemariin? Täällä on bemarit rivissä. Pelkkiä bemuja. Tässäkin on vähän tuosta japsityyliä. Tämmöisessä japsiautoissahan, kun ajetaan oikealta puolelta, niin käytetään näitä ihan niin kuin oikeaan tarkoitukseenkin. Näkee vähän, missä kulmat menee. Mut joo, tää on varmaan kans vähän japsityyliä haettu, vaikka Miamin kilpihän siellä on. Sieltä löytyy kans dollareita. Joo, on meinaa. Muuten ei ihan hirveästi sisälle nää. Toimittelee. Se
siellä oli Mersuja. Niitä ei jäänyt kattelemaan. Ja siellä oli Nissaneita ja näin, mutta voidaan käydä myöhemmin katsoa. Vai käydäänkö nyt? Hoidetaan alta pois. Mersutkin on ihan kivoja kyllä. Niin on kyllä Bemaritkin. Mutta kattokaa tääkin. Tää on vähän niinku mumma kuin tää. Kyllä. Tää on semmonen, tietää. Hauska, kun tulee meilläkin Japanista autoja, niin niissä on aina nää kunnon antenni. Tosi paljon niin näkee näitä. Tosi paljon ihmevirityksiä. Joo, mut tulee pikkasen vähän nää kohdakin tota. Joo, sit on yksi auto. S15, mitä mä toivoisin, että joskus voisin omistaa. On siis nämäkin mukavia. Ehkä R34 sen sijaan ottaisin 32 tai 33, mutta menee. En voi valittaa. RX7 on hyvä yhdistelmä noissa väreissä. Ajetaan tähän tällä driftingiä. Vähän voisin veikata, mutta on niinku todella hyvässä kunnossa. En tiedä, onko täällä kukaan edes käynyt ajelee, kun maalipinta on ihan uusi. Yeah, a little glitter as well. Yeah. Okay. I'm a painter, so... Oh, cool. It's obvious. So you are the owner of the car? Yes. Do you want to be on the video? Do you want to say hi? Hi. So I was checking, like, all the paints are looking really nice. So have you just painted it? Has anybody been inside in the car with you? Yeah, I've been in it like quite a few times, like. Well, 7 times usually I've been, yeah. Okay. It's okay. Oh, I love the look and the colors, like the purple. Also with the white wheels. And of course the body looks great too. Are you drifting with it? Yeah, it's not for the show, it's just for purposely driven for drive. Okay. For drifting and for and it's still in a process, it's not finished at all. Okay. A lot of things to do. One JZ? Yes, one JZ. Ford School. Alright. Looks good. All the paint work. It feels like you haven't been driving it at all, but you have. I have. I cracked the bumper pretty hard actually. I just polished it really well and it came out decent. Okay. Looks like nothing has happened. It looks like a show car to me. You're taking a good care of it, for sure. I love the body kit. The body kit. This is my second favorite body kit. This was my only option due to money. Yeah. My favorite is one from the USA. The Beeline kit, but this is a hybrid lab kit. They are from New Zealand. Okay. Haven't seen this maybe never before. The kit or the kit. Yeah. Well, there's some of them in New Zealand, but in Europe there are none. Yeah, yeah. There are none. Yeah. Täällä on levipellit, mutta aika siistin näköiset. No niin, joo, auto-omistaja vähän kertoi kaikkea, niin näitä ei ole edes täällä Latviassa kuin 3 ja yksi toimii, että on tiellä ajettava, niin se on nyt siinä. Eli joo, harvinaisuus. Eipä näitä jää hirveästi Suomessakaan nää. Sitten oli tää tosi perus hyvän näköinen 36 näistä, niin kuin saa mielestä aika lailla aina hyvän näköisiä. Tuossa on sitten uudemmat vielä ja nyt lähdetään sitten katselemaan tuota meidän toista telttaa tonne. Eli tosiaan Juhan bussi on tuolla ja siellä on yksi myyntikoju ja sitten Finjektorin koju löytyy sitten täältä. Tota, kävelee periaatteessa tuolta tuonne varikolle. Suomalaisia löytyy. Moi! Jee, yeah, hello! Heitä Suomessakin. Todella hienosti. Pyörtyvuoti RX-7.
Injektorin teltta. Se löytyy vähän enemmän juhlamerchia. Voi on muutama vaihtoehto varikolla, että jos jotain saa myytyä siitä nopeimmille. Muuten niin täältä löytyy enemmän vaihtoehtoja. Ah, that's our guy Ian! Yay! The Walina guy, one and only! Ta-da! Ta-da! You have been blessed! Yeah! Look at all the merch! What he's selling! Oh! I know you all want to have these. You always need cheap ties. Stickers. And hats. But you can get those from us. But Tilo, I even got this one. Yay! So we are also driving with Valino, so we are supporting each other's. This guy is the nicest guy in the world. But I even got these ones. I can totally recommend. I love the colors. I also like these ones. I might have to get one of those maybe later, because I already have that and this one for myself. But I actually do love these too. So if you need gloves, come and get yours. Who is here? Me! You! Again! You're back! Yes, thank God. Yes! Mitäs mentää löytyy? Meillä on täällä varaosia. Noniin, varaosia itse asiassa löytyy nyt. Kyllä, mukana. Niitä on mukana. Yep. Otettiin firmalta kaikkea mitä voisi tarvita. Tai mitä ajattelin, että saattaa mennä, niin meillä on vähän polttoainepumppuja ja filttereitä ja suuttimia, yläholkkeja ja filttereitä ja lisää. Ja joo. Sytytyspuoliakin löytyy. No niin, jep. Et jos ajaa, niin tänne vaan. Jep. Ja samoin. Ja oorenkaita löytyy, niitä meni jo. Joo. Ja sit tottakai meidän merch. Eli täällä. Saa Injektorin kamaa ja Juhan kamaa. Injektor Kristiiniä. Ja Injektoria lisää. Täällä on kaikkea. Sitten täällä tosiaan niin on nämä meidän uudet paidat. Edelleenkin. Tämmöset kaikki tarvitsee. Niin, jos ette vielä nyt oo täällä, niin ensi kisat on Unkarissa, niin tulkaa hakee omanne täältä. Unkari tai viimeistään Puola. Ja myös verkkokaupasta pystyy tilaa Juhan noita vaatteita, niin sillä pystyy supporttaa kautta. Ja muutenkin näyttää ihan saakin hyvältä. Sitellä on hauskaa, tylsää, hauskaa, tylsää. Mel C ja Colin Davis. Varmaan ei pääse kävelemään niinku ollenkaan. Kato, siellä on heti suomalainen Henkka. MC Hukkapätkä hottelee kuvia siellä Adamin kanssa. Mä veikkaan, että Adam ei kovin pitkälle pääse, koska kaikki haluaa sen kanssa kuvia. Pitää saada auto minttiin. Se on MacGyver. Auto pesulassa. Mä nyt vähän kattelen näitä varikkoja, mitä täällä on, ja näytän teille. Jylhä lähti just ajan lajittelun tokaa vetoa. Sitten suomalaisia, Mika Keskikorpi on tossa, Lauri Heinonen, Teemu Peltola ja Juha Pöytälaakso. Ja toinen Juha, eli meidän Rintanen. Mä käyn nopsaa puolella, niin mä ajattelin ottaa tän kameran messiin ja näyttää vähän miltä täällä Riikassa tää varikko näyttää. Sitten oli tosiaan tää kaveri ajeli Suomessa MLV:ssä Kevin Pesurin vanha auto. Pärjäs siellä MLV:ssä. Mutta oliko se podiumilla se oli? En lähde valehtelemaan tähän videoon, mutta
kaverin nimi. Tosiaan pesuri, vanha auto. Tosi hyvin kyllä ajelee ja pärjäs ihan, kun kävi Suomessakin Hyvinkäällä ajelemassa maailmanlopun vehkeiden kisoja. Niin. Sitten pesuri tietysti itse kävin täällä. Mertsiä varmasti menee paljon. How is it going? First qualifying session done. 84 points. Now it's time to wait for the second one, and I think we can make a better score. Yes, I yes. bet, because Kevin has been driving so well. So. Yes, everything works perfectly, so yeah, we're okay. happy. Yes, good luck. Good luck to you too. Yeah, see you. See you, bye. Siinä oli Kevinin naisystävä. Sitten mennään tänne. Täällä on esim. Adam L.C. Tuolla ajetaan. Nyt on lajittelut menossa. Lajittelut tokat vedot lähti nyt. Tuosta minä tykkään. Jos ihmettelette, niin mikä on mun lempiauto, niin mä kyllä tykkäisin S15. Ja liilana. Pitäisikö itselle ostaa ja rupea ajaa? En tiedä. Tämmönen kyllä menisi. Semmoisen kun sais, niin varmasti ajaisin. Sitten Kanadasta asti tuleva kuski. Korvetella. Joshia. Ja itse asiassa nämä jenkithän käyttää paljon näitä nosseja. Niin. Yhdessä vaiheessa ne korjaili, niin mä en tiedä, onko siinä ollut jotain vikaa. Orjanin tiimi on Andreas. Esimerkiksi Spotteri ja muut toverit. Some corrections, of course, throughout the last turn, but Hello. Are you filming? Yes, I am. Do you want to say something? Everybody. See you next round. Yeah, yeah. good. Very good driving, you are. Yeah. A very good driver. And Orion is doing so good too. So no, kind of scared. Very happy. Yeah. Let's respect others. No smoking in the grandstands. Looking forward to the second round. Go to the designated areas. Yeah. Good luck! Tribīnes sienām citus un pievēršamies. Going all in there, nice position, they're really close to the wall. The Finnish driver, yeah. Driving his car right now in his car. How is he going? Good, I think. Good. How is he going? Good. Hard riding though. As long as he don't go over the rumble strip, we'll be alright. I'm seeing that he's burning some tires here, huh? Yeah, promotion. Yeah. To match the t-shirt, you know? Yep. Really promising. Going really right as you're dropping a wheel. Yes. Sitten jatketaan matkaa. Kaikki kattelee lajitteluja. Mutta tosiaan niin varikot, tuolla on vielä muutama. Tuollakin on jotain. Ja tuolla oli tosiaan, mistä käveltiin nopein läpi. Liikaa ihmisiä, kaikki aina pysäyttää jutteleen, niin tää vähän tämmöstä pätkittäistä. Mut joo, käydään nopea tuolla pyörähtää täällä katsomon puolella. Katsotaan millaista lajittelun aikana on. And let's go, let's see how he does on his second one. And a nice initiation, really loud and really big angle there from the Canadian driver. Nice start. Just it. Yeah. No hei! Ei mulla ole mitään, missä lukisi mun nimi, mutta Jons, moi! On ollut kivaa. On ollut tosi kivaa. Mukava päivä, paljon ihmisiä, paljon suomalaisia, mikä on ihan älytöntä. Kannustus on ihan mieletöntä.
on ollut hyvä päivä. Ja huomenna jatkuu. Jep. Näin tunnelmiin. Kyllä. Hi, friend. Hello. How are you? Good, how are you? I'm all right. I tell you what. What? Fingers crossed, I think he might be in. Yeah. Fingers crossed. Fingers crossed. You enjoy. I'm going to go see him. Siellä löytyy. Juotavaa ja syötävää. I would say a solid run. I think it was better than the first. Make the locals happy. And we are moving on with Yves Meyer. Suomen lippu. Suomalainen. Oli salkut messissä. Kattokaa tätä. Tää hieno auto. Mun jutala ei mennä pöksyt pysyä housuissa. Tämmönen tuli tähän parkkeerattiin Sinisterin teltan viereen. Mulla on kyllä aika hyvät näkymät. Rose Goldi. Ja niin näkyykö hyvin videolla. Ai että. Nämä autot siis ne pitää tässä. Pystyy ostaa itselleen kyydityksen. Ja sit ne ajelee tuolla. Nää on niinku jotain. No tossahan se lukee. Red Bullia. Täällä on tämmönen, että voi keulia. Niin mä ajattelin ainakin mennä ajelee tällä. Pitää ainakin harjoitella ennen kuin jos ottaa video. Something happens. Even he knows, he shakes his head. You can see Max Heidrich, she doesn't know. Yikes. Jännittävää. It's not a clear cut either. There's a mistake from Ritzy Mudge, obviously better run than the first run. But let's see how bad the mistake was, because it might not be as bad as we first thought. Hi, I'm Juha Rintanen, and I'm happy to announce that I will be driving in Iron Drifting in 2024. So we are getting ready. And of course, yeah, without the battle, täällä nyt kattokas porukka. Mennään, että pääsee sisälle. Eli nyt on lajittelut ajettu ja tuo varikko avataan kaikille katsojille, niin kohta tänne virtaa ihan hirveästi ihmisiä. Täällä on nyt jengiä tullut tuolta katsojista, katsomoista. Siis anteeksi. Täällä ollaan. Tämä muista. Siihen vaan. Joo. Et sä oikeesti muista, sä vaan sanot, että sä muistat. Ja sä oot sen verran tutun näköinen, että me ollaan nähty. Me ollaan nähty. Ja toi, ei voi unohtaa vai kun me pääsemme. Me ollaan nähty, niin. Mikä se mun kulmasti? No niin, nyt aukes portti. Niin varmaan maalannut. Musta näkyy vähän huonosti. Niin. Tää on huono, mutta on.
Jakeekin laittaisin. Ei, se on sitä parasta paskaa. No ei niitä jonkin siihen, niin on kaikille. Ai jumala. Tää on ihan vanhempi paikka. Kaikilta jos saa, niin on mustaa. Saanko sieltäkin? Me voidaan vaihtaa kamera, eikö kynä ja kamera, niin... Ei oo väliä. Totta kai. Mä oon eri kokoisia. That's a nice one. Yeah. Take care. Do you have a hoodie? Pasti muuta videolla, näytä. En mä oikein. Miltä ne tuntuu? Ei, tämähän on ihan hieno suorituspainelma. Ketä ne on jatkettu? Vähän käsi tärii sinne. Pieni pyyntö vaan, että ne ohopet. Nyt menis ne tohon paikkaan. Tuo on oikein pienen laittaminen. Se oli muuten jopa parempi tosi kuin muu. Oi, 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 oi. Se on upgradeut. Kyllä. No niin, sillä jatkoja. Kiitoksia. Tavallaan viitta. Tää tulee niin tavaran. Kaikkihan nauraa helppoa. Mikä meininki? Hyvä meininki. Miten meni? Lajittelun tulokset ja... 80 pistettä ja sijoitus 26. Olisi voinut mennä aika paljon paremmin. Ootti meilläkin, me ollaan te alapuolella. Niin joo, että Entryssä roppasin vähän rengasta ja en rupannu reeneissä samalla lailla ja se jäi vähän harmittaa. Olisi tullut kuitenkin aika paljon paremmin pistot, aina voi jossitella. Niin, no, mutta huomenna kuitenkin on säänsi nousta. Joo, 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 joo. Toki kaavio on tosi paljon vaikeampi näin. Mutta yritetään mennä mahdollisimman pitkällä ja pistää kaikki peliin. Joo, toivottavasti nähdään. Niin. Suomalaisia wildcard-kusteja siellä. Jep, just näin, ehdottomasti. Ja viime vuonna halusit tulla, mutta ei sit päässyt. En mä viime vuonna hakenut tänne. Se oli joku muu. Se oli joku muu, joo. Mä oon päässyt siis tällä hetkellä kaikkiin villeihin, mitkä... Ei muu! Itse asiassa joku joo! Oli. Siis joo. Oli. Mä hain villiekorttia tänne. Umpeutumisen jälkeen. Joo, joo, sen mä muistan. Joo, niin mä oli. Niin, sä olit oikeassa, joo. Näin oli. Niin, mutta se oli vaan sen takia, kun sä hait vähän liian myöhään. Joo, mä hain sen niinku periaatteessa 2 viikkoa sen jälkeen, kun oli ilmoittanut pilit. Joo, joo. No, mutta täällä ollaan jo. Täällä ollaan nyt, joo. Nyt pääsee vetää oikein kaasupohjassa, niin. Kun rata on sen päälle. On hieno setti päästä ajelemaan. Mitä tykkäät tollasesta radasta? Onhan tää tosi upea rata ja niinku siis muutenkin kaikki puitteet sun muut, niin on kyllä mun mielestä tosi hieno. Joo, ja paljon suomalaisia. Ihan törkeen, en mä tiedä, ois täällä muita kuin suomalaisia. Joo, tuntuu, joka kun... toinen on, kun niin. Kävelee vastaan. Tuntuu kuin ois eikä Suomessa. Joo. Mä sanoin Tanjalle ja Janinalle, kun me katsottiin sitä Lauri. Lajit, niin mä ihan sama kuin olis härmässä. Joo. Et siis niin paljon suomalaisia, että... Joo. Tää on vallattu. Niin. Meneekö hyvin kamaa täällä? Meneekö kyllä aika mukavasti, joo. Joo. Meneekö teilläkin? Joo, on mennyt. Katsotaan mitä kaikkea. Teillä on kaikkea erilaista. Kato! On autotuoksua tällaista, mikä roikkuu. Tämmösen mäkin ehkä... Nää on vissiin aika hyviä. Ne on hyviä.
Joo, sit mä katsoin, että teillä oli kynttilöitäkin täällä. On. Tuoksukynttilä. On peli, joo. Tuoksukynttilä. Se tuoksuu vaniljalle, mä haistin sen. Eikö niin? No niin, just lemppari. Täällä on teitä. Niin. On peli, joo. Vilkka vähän vaan nabiin. Joo. Näistä kelpaa sitten hyrkkyä. Kyllä. Joo. On meinaa. Teillä on hienoja vaatteita, kun tykkään tosta. Joo. Siellä on kaunis kaunis. Siis se Rasmukenne, meillä on se paneeli. Meidän naapuri. Katos, tuolla ollaan me. Ja Jarkko Jylhän. Wildcard ja Jylhän. Nyt menee portit kiinni, niin me lähdetään ihan just Aleksandran kanssa kiertelemaan täällä. Niin katsotaan, mitä täältä tähän aikaan yöstä löytyy. Tosiaan kaikki ihmiset työnnetään pois täältä. Äsken ei ollut mitään chanssiä lähteä mihinkään, koska kasista on aivan täynnä ja meillä on ollut niin kauhea kiire myyntipisteellä. Niin tuota, nyt alkaa hellittää, niin päästään vähän kiertää katsoa. No niin, nyt lähdettiin kierrokselle ja tällä kertaa kameran edessä taas Aleksandra on palannut. Ja käydään vähän tarjoilemaan Pinekkarin sinä. Niin, herkkuja tänne. Hei hei! Heipä dei, vilka haa senap? Senap? Joo, vaan finte. Oh, joo, finjektyö. Mitä se senap on? Oh, tack så mycket. Den bästa. Tack, tack. Varsågod. Var snällt. Det ska ni sen drickas ikväll, eller va? Dricka. Ätas, va? Ja, jo. You welcome. Ja, kommer ni och visar hur man dricker senap? Ja, ja, nej. Ja, kanon. Imorgon sen. Bye bye! Tack, tack. Hyvää näppiä, niin kuin päivällä. Silloin mennettiin. Yeah, yeah. But the car came from... Siellä on telttähän pimeänä. Mitä ihmettä? Ja täälläkin. Niillä on niinku valoja. Meillä on valot ja musat ja bileet kaikki. Tai siis ei nyt semmosia bileitä, mutta kunhan vaan ollaan. Huomenna kuitenkin ajetaan työpäivä. No niin. Oi. Mä katson, että ne kävelee käsi kädessä, mutta never mind. No, muuta on kävellä. Ai, ei oo hyvä, jos ei homma. Ei, ei, mä olin just silleen, ooo. Kävelkää silleen sepästi, joo. Jee, ihanaa. Kiitos. Hyvä, pitääkää kivaa. Sepä. Jep. Ne varmaan vaan vaihto sitkeriä, mutta... mä en nähnyt sitä, niin kuin mä ajattelin. Kato, täällä on joku grillaale. Ah. Grillaale. Ei, mut hyvä. Sittenhän siinä on juttu. Oo. No näitä. Itse kun mulla on huono nimi muisti. Tässä ei oo sitä... Hello. ...reksua. Hello. You have bad mustard. Some better mustard. Rejector. Yes. The best one. Best one? Yes, the best one. Yeah, a little you bit try. Spicy. What is a little bit spicy? It's like it's sweet and spicy. It there is this plastic seal. So you take the... Is there? I think so, yes. Oh, yeah. For safety reasons. So I haven't... Safety reasons? So I haven't eaten them all, you know. Maybe I need to have some knife. Yes. To open oh! It. Oi, that looks dangerous. It's super spicy or? No, like perfect spicy. Perfect spicy. It what burns does it mean, perfect a little spicy? Bit. Okay. Are you going to drink it? Yeah, don't drink it. Oh, you do have sausages. Okay. Okay, let's try. I'm gonna put a plastic on so you guys can see. Now, taste test. Okay. Wait a second. Oh, you are cool. Come on. So? Right. Tastes good. I go back. It's not actually it's spicy. But... It's like sweet yeah. And spicy at yeah. The same time. Okay. Sweet what spicy. Do you think? Good. From look. 0 to 10, mm-hmm. How good? Tastes very nice. Mmm. Mm. Very good. Perfect. Much better than this one. Uh-huh. Yeah.
Okay, enjoy guys. Thank just you. Enjoy thank your you. Meal. Thank you, thank you. Bye bye. Bye. I'm gonna drink it. A lot of people are asking. Suomi! Suomi! Another one. Suomi perkele! Täällä on teltta kiinni. Vitsi, ne on lentänyt pitkältä. Colettekin tuli viime yönä, niin matkustanut jenkeistä. Ja se kävi just sitä ennenkin jossain. Ja on vaan lennellyt. Olisin ainakin ihan dead. Ja Adam nukkukin tänään tuolla varikon lattialla. Suomi. Kato, kun nämä suomalaiset. Niin kauan se ongelma ei ole kauan. Suomeen voi sitten mitään. Quickly open to No niin, katos. Täällä on nyt niinku teltat kiinni. Mäkin olin nukkumassa. Kellohan on tosiaan, mitäs, ton verran? Siis kaikki on mennyt, kato kun huomenna on kuitenkin kisa. Mehän voidaan kyllä tsiikata tota, millainen päivä oli. Hyvä päivä. Tuolla meidän puolella, missä meillä on teltat, siellä missä on noin kaikki muut myyntiteltat, niin siellä on ollut vähän hiljaista. Mutta niin kuin meidän teltalla on kyllä ollut ihan porukkaa. Niin. Täällä varikon puolella on ollut paljon porukkaa. Musta tuntuu, että ne hakeutuu enemmän tänne silloin, kun pystyy. Että kyllä tuolla on ollut ihmisiä, mutta ei just hirveästi. Niin siellä on ollut vähän hiljasta, mut huomenna sitten, kun tänään lajittelupäivänä muutenkin, niin on aina yleensä joo. Ja yllätyin kuitenkin, että tälle lajittelupäivänä on näin paljon ihmisiä jopa täällä. Et siis yleensä ei oo mun joo. mielestä näin paljon ihmisiä, varsinkin meidän teltalla. Täällä on tosi paljon suomalaisia, jos et ole huomannut. Mm-hmm. Niitä näkyy kaikkialla. No. Et kaikki on sanonut, että kiva tulla lomailemaan ulkomaille, kun tuntuu siltä, että on kotona. Suomessa. Se on kyllä. No. Niin. Se on totta. Mutta tosi kiva, että täällä on suomalaisia ja kaikki puhuu englantia myös. Niin kuin sitten latvialaiset. Niin ymmärretään toisiamme. Kun sä et siellä Puolassa, niin kukaan ei oikein puhunut englantia meille. Niin. Kiva, niin. että tulee moikkaamaan. Niin, se on kiva, kun fanit on suomalaisiakin. Niin joo, todellakin. Pystyy aina vastaamaan, kun tuota, joku tulee siihen tiskille, niin Suomeen vaan tietää, että suomalaisia. Kyllä siellä on ulkomaalaisiakin käynyt, mutta On siellä. Mutta suurin osa tai ulkomaalaisista on ehkä enemmän sit kysynyt noita Fiiniektorin osia tuolla, että sen on huomannut. Joo. Että on ollut kiinnostuneita niistä, mutta mutta siitä vielä, että oli kyllä tuolla katsomoissa oli tosi paljon porukkaa, kun mun mielestä ne penkit kaikki oli ihan täynnä, kun mä kävin siikaa. Mutta musta tuntuu, että ne enemmän sitten huomenna voi kans, no vielä enemmän tulee huomenna. Joo, ja tänään vissiin tonne PT-katsomaan niin pääs kruulipulla. Eli se PT-katsomo oli niinku ekstra täynnä tänään, että huomenna sitten on varmaan niinku vaan noita, joilla on sitä PT-lipua, että siellä ei ole ollenkaan noita crew-henkilöitä. Varmaan ilmiselvää, mä en tiedä miksi mä selitin pitkään, mut joo. Mä mietin, että noin hereillä, haluatko sä vielä tonne sinappia? Diego, Korea. Voidaan jättää myös joidenkin autoja. Ei. Vandalisoidaan. Ootas, otetaan täältä. Ja lähetetään se Adamille. Noin! Sinne meni. Hei sori, voidaanko pistää maailmankartalle tämmönen niinku leppävirtalainen firma? No niin, pistetäänhän. Sieltä lähti heti pystyyn. Semmonen. Kiitoksia. Tervetuloa. Soitelkee. Koneuraa kuitenkin tarvitte, niin soitelkee. No niin, hyvä. Jemi teille. Kiitos. Pitäkää hauskaa. Ei oo ketään tuolla radalla. Kattelee. Katsomo ihan tyhjä. I wonder why. Joo ja hei kaikille vaan tiedoksi, kun olitte, mä katsoin kommentteja, että parempi suomeksi, niin täytyy sen verran sanoa, että meillä on aika paljon myös seuraajia, jotka ei ymmärrä sitä suomea, niin englanti varmaan menee suurimmalla osalla. Joo, meillä on tosi moni tullut täällä, niin kuin varikolla sanoo, että myös kuskit ja niiden tiimit, että seuraa meidän videoita ja ei ymmärrä mitään, mutta katsoo kuitenkin, niin niille kans vähän enkkuu, niin saa jotain
ymmärretty meidän videoista. Että ehkä ymmärrätte, kun me kävelään kamerakädessä täällä varikolla haastattelemassa, niin noi kaikki, ketä me kuvataan, niin nekin käy kattoo ne videot ja ne näyttää peukkoja, tosi hyvä juttu. Okei, totta kai ne ymmärtää englanniksi, mutta muutensa niin kuin loput videosta, niin ne on sanonut, että olisi kiva ymmärtää jotain. Niin. Että ihan sillä nyt ollaan välillä heitetty englantia, mutta totta kai myös suomeen sinne väliin, kun Suomesta joo. ollaan. Että se nyt, mennään vähän fiiliksen mukaan, mutta tosiaan niin vähän kaikille kaikkea, että ymmärtää sitten muutkin seuraajat, kun meillä tai Juhalla on niin paljon myös ulkomaalaisia seuraajia. Kyllä. Uskokaa tai älkää. No niin. Kyllä. Tänne me aina tullaan. Hello. Have you guys eaten already? Your dinner? No. We're bringing you mustard. As a gift. Oh. Yes. From Finjector. Thank you. It's Thank spicy you. Mustard. Sweden spicy. Yes. It's not too spicy. Okay. Good. We're gonna Just try perfect. It. Thank you no, very right much. Now? No. Oh, okay. Yeah, we recommend it with the sausage or something. Okay. Okay. Yes, good night. Good night. Bye bye. Right. Yeah. Täällä on hei ihan kunnon bileet. Jaadas chiikaa. Joo, kebab factory. Joo. Vie meidän sinappia. Joo, viedä sinne sinappia. Näyttää nälkä siltä. Mustard! Oh, Finjector, thanks! Yeah, the best! Mustard! Hey! Yay! Kiitos! Kiitos! I don't know if the word is good, but Pauli is like in Frozen Ring. Yeah? Told me some bad words. I was some kind of Miss Savika, Cool Savika podcast. I don't know what this means, but it's something bad. It's some kind of... And the second word is some kind of Cool Savika, something like that. It's some kind of... The blog, what Paulius has, is some kind of joke, but I think it means something about the dicks and some kind of these things. I'm not sure, but everybody from Finland is coming to me and saying Missa Vika. And I'm saying Missa Vika and they're laughing. I don't know if it's bad or good, but it's like, it's a kiddos and... Missa Vika, did you say Missa Vika. Missa Vika. Yeah. Missa Vika, yeah. Okay. What is the problem? That's some kind of your blogger Paulius joke. I didn't, actually don't know. We were got drunk and I was in some kind of Finland podcast in Frozen Ring. And then everybody's coming to me and laughing about this. Oh, not sure about why, but you know in the situation you don't know language, they tell you one word and you are saying and everybody's laughing. Like, oh, it's always something bad. It is. How was your weekend? I saw 33 place by 0.5 points to Zirba. Yeah, to Zirba, yeah. But the good thing, I was on TV with Becky. How to get there, lose it by half point. But yeah, it's good. It's sports. It's how it is. Make fun of it and be happy. Zirba wasn't wanted to talk with me. Because he thought I was angry, I said, wow, you're my friend, like, I'm not angry at you, it's like, it's a sport. It's about being, like, having fun. And yeah, just like, I have fun now with I have a bar where, not a bar, but I have a beer where it's drafted for a team. And like, my team went away and here's all Finnish fans coming to buy drinks and my team is selling the beers and now I'm in the business again. Oh, you know, it's like cool. In the end of the weekend I'm in the business earning money wow. being here. And thanks to Finnish people. Yeah, wow. They're crazy fans. That's cool. But it's, it's like... and you got beer, so you know where to find it if you're here. Okay, thanks. And see you in Frozen Ring in February. Yeah, but we will see you in Hungary and I will be Iron Drift King Hungary. Yeah. Everywhere, like where it have to be. Actually, after first run, I sold my car. One guy from USA bought my car. Oh. And that one second run, I was like going like, please don't crash in the wall. You sold just the car. I didn't have money yet, but like, it seems like 90% is buying it.
That's why we have to drive like in Hungary with Drifting Oman's car. The new one, what we built for Driftmasters, is going away. And we all took my old bastard with us, so I can go with that one. Pushing harder, more horsepower, and hope so it's going better. That's cool. Thank you, girls. Yeah. I will go party. Yes. Awesome. Drink that. Sounds yeah, good. Thanks. Have fun. Kiddos. Kiddos. We have a gift for you. Oh, thank you. The fin injector mustard. I have tried this before. It's good. It is good. I think I actually even had this at home at one time. Yeah. Yes. Now you have another bottle. Now as well. I have a new one. Yeah. A new one. Yes. Good. How was your day? It's been good. Yeah. Yeah, not too bad. Yeah. Wearing. She even got your hoodie. Yes, excellent. I did. It's thank so you. Gorgeous. Thank I you. Need it too. Thank you. I couldn't sorry, get Juha. One. I couldn't get one because they were sold out. I bought the last one. Yeah, I heard that it was pretty much everything was sold out. So that's good. Crazy fans here. Crazy really fans. Good. Yeah. All right. We will continue. Yes. Enjoy. The enjoy your night. Yes. And you see too. You girls tomorrow. See you tomorrow, okay? Bye. Take care. Bye. Yep. Tuolla on kyllä sen verran pimeetä, että mä en tiedä. Missä on Petterin varikko muuten? No mun mielestä sen piti olla just jossain tässä. Se oli viime vuonna kartalla. Tässä. Joo, mä katsoin kartalla, että se pitäisi olla jossain tässä kohtaa. Not many drivers from Germany, but there is one. Täällä on kyllä, täällä on noi... Okei, okay, täällä ei kyllä näy niinku melkein mitään. Sorry. Koska niinku, onkohan niinku Shanahanit ja James Deanit ja kaikki täällä. Hmm. Tuolla on Connor Shanahan. Se on aika hiljaista. Onko tässä James Deanin auto? Oho, on. Se on ihan yksin tässä. Hello. Hello. Okei. Okay. Sillä on vähän pienempi tota. Oh. Siinä on James Dean. Eikö näy ketään? Onkohan tossa mitään asuntoauto? Eikö tuo autotraileri itseään? Ehkä niissä voi asua. Se on samanmoinen. Ainakin se sanoo James, mutta ei ole sama James varmaan. Which one from Ireland? Okei. Okay. Sitten jo. Täällä ei kyllä... Sain Jarkko Jylhältä karkkeja, niin nyt... Sait useampia. Sain. Sain paskut täynnä. Se sanoi, että vie koko tiimille karkkeja, niin mä sanoin, että mä taidan kyllä syödä nää ihan itse. Mut kyllä mä toin teille. Hello. Hello. We're here. Only took for some donuts. Huh? Hello. How are you? Good. Good. And you? Great. Good. Yes, yes. There's a gift for you. Oh, thank you. Injector mustard. Lovely. Yes. Mustard. Have you tried that one? Cool, no. Never? It's the best. Yeah? Yeah, it's a little bit spicy and sweet. Okay, do I like eat, mustard. Do you eat a lot of sausages in Ireland? Sausages, yeah. Okay, perfect. So that fits. Oh. We have ham, you know ham? Yeah. We yeah. have mustard with ham. Oh, okay. Yeah. Cool. Yeah. That's a little different mustard than the okay. regular one, so... Okay. Yeah. Nice. Give the chance for us to do that. All right. Yeah, have a good night. You too. Good night. Thanks a million. Bye. Yeah, bye-bye. Täällä oli tää nainen. Sandra. Onks ollu? Alkaa olla sen verran pimeetä, että... Tämmönen... En muista, taisi olla aika loppupäässä. En halua valehdella, mutta olisiko ollut siellä. Tarkistetaan, että en huijaa. 40 jotain. Kaksi, joo. Vähän vanhempi, Bemaria oli 40. Uudempi. Muistin oikein. 36 täällä kanssa.
Ei ihan hirveesti näynyt teille, mutta... Toivottavasti silti nautitte näkemästänne. Kato, Peter, nyt, ei kyllä näy puhuin täällä. Enjoy the world of drifting. Yes. Mennäs siitä läpi sitten nauttimaan. Naatiskelemaan. Ole sen verran pimeetä, ettei pysty mennä. Mä en varmaan näe mun kalpeus, vaan näkyy mun hiukset. Kun vielä mustat vaatteet, niin vaan semmonen leijuva naama näkyy täällä. Viedään sinappia. Tiedän miten paljon noi kanadalaiset syö tämmöstä finjektorilaista sinappia. Sneaky little bitch. Sinne sujahti sinapi. Näillä voimilla, sinapin voimilla nää kuskit täällä oikeesti ajelee. Finjektorin sinappi. Noniin, illan työ on tehty. Täälläkin vielä jaksaa. Täällä me vaan kisa katsomaan ja ruokaa nyt menossa. You know, this flick to initiation was spectacular. When everything looks great, then all of a sudden when he goes to end result 4, can I go through? Sitten oli top 3 kakkosessa Juha McKeeveria vastaan ja tuli one more time, niin pojat lähti vaihtaa renkaita. Ja kohta ajetaan uudestaan. Don't worry, their rear brake lights are up on the high part of the rear window, yeah. So they lose their, they're not really brake lights. They're just, they're just stickers. Yes, they're just stickers. Stickers. So. Kattokaa tätä aluksusta. Big mistake from Jakob Prol. Hopefully he's okay. That was a big hit. Mölsä on siellä toisessa päässä. Me juodaan voimavesiä. Näytä meidän voimavesiä. Tää on kupliva. Tässä on niinku myös tota... Jossain täällä lukee, että täällä on suoloja aika paljon, niin... Hyvä suolle. Ei, joo, ei tuu neste hukka. Taas. Tuolla on mun voimavesi. Ja kahvikuppi, kun hän saa kahvit keitettä. Nyt jännitetään Juhaa. For me, I think this comes down to both of these guys. Rittanen at this point last year was third, second in a championship. He was hunting it down. He was in the contention for it. Olen lapsi tai korvasta. Rupean mäenkin herään. Alkaa takajalaisuus. Nyt taisi olla ihan puhdan nolla, mutta hei, oli vittu hyvä ykkös alue siihen saakka. I think both, because they both want to win and they won't care about anything that's happening outside of the cockpit of that car right now as they fire through the gears. McKeever in the lead position. Mun virhe ei oo kiivarin mitään tällaista, mikä on epäaiheuttanut sua. Ajan hyvä liidi. Tee kaikki niin kuin pitää. He's pretty much had it in the bag, and therefore, why would I back off? I can get some practice here against a really fast car. I would have not done that because it would have been a huge risk. But he did it, and he's obviously. He will, and McKeever goes through to the top 16, and that, you're going to lose so many points. Yeah, and I mean. Jason.
sun mörtsiä tässä koko päivä. Jipi. Ja hymy naamalla. Joo. Ja sitä niitä kauhean määrä limmanen tuuveille. Ei sen aika helpolla päässyt se kiikari. No ei, se eka on meni sullekin paremmin. Yes, you can get ready for the top 16 battles. Surely happy for this fight. This was a close battle. Yes, we did take a big hit there on that first outer zone, which Tosiaan nyt alkaa top 16, mutta me jäädään tänne vaan kattelemaan. Tällä kertaa ei itse valitettavasti olla ajamassa siellä, mutta kuitenkin pienennettiin varikko, jätettiin tää myyntikoju tähän näin, niin vietetään tää päivä täällä, katsellaan kun muut ajelee ja sitten illalla varmaan tiedossa, kun varikko taas aukeaa, niin sitten hengaillaan tässä näin ja Juha pääsee kirjoittelemaan taas nimmareita, kun eilen ei varmasti riittänyt kaikille. Oli niin paljon porukkaa, niin tänään voi olla vielä vähän enemmän. Niin. Toinen Juha on kanssa ulkona ja Peltola on ulkona. Heinonen ajelee vielä. Mika Keskikorpi meni jatkoon. Jack Shanahania vastaan. Ja joo, eipä sen kummempaa. Katsellaan taas. Morjesta. Mä vedän pillereitä. Neljäs meno. Mitä pillereitä? Mä oon joutunut puolittamaan näitä. Tää kolme osaa, kun ne on niin isoja. Joo, on rankkoja reissuja. Flunssainen olo. Mutta selvitty ollaan. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ihan hyvin on mennyt, ainakin tältä osin. Juha nyt tosiaan tipahti top 3-2. Tuli One More Time McKeeveria vastaan. Ja no, pieni moka sen ekassa vedossa. Ja sitten se viimeinen veto sillä niin meni. Se oli varmaan päivän parhaimpia. Jos mä enää edes muista niin pitkälle, en mä muista mitään tällä tapaa. Mutta joo, sai taas jännittää ja toivottavasti ensi kerralla paremmin. Kyllä Unkarissa varmaan meni. Joo, muisti prakaa. Ei. Tää menee näin nopeasti tää viikonloppu ja sä et muista yhtään mitä täällä on tapahtunut. Just tultiin tänne. Niin tultiin, niin. Ihan just äsken. Kun ei ole nukuttukaan paljon, niin siltä se tuntuukin. Kun ei ehdi nukkuu, niin ei tiedä mitä päiviä tässä on välissä. Kyllä. Joo. Pöytälaakson tiimi lähtee kotia kohti. Mellu! Se ei ole näkynyt, sen näkyy vaan leukaan. Oliks noin suuta? Äijä, toi oli vähän turha, kun se ei näkynyt. Niin, mellu! Pitäis olla suullakin. Teilläkin. Siis teillä, meillä on. Niinpä. Hei. Saako Juha nimmari tähän johonkin? Se on tossa. Kysyy herralta itseltään. Me voidaan kyllä kirjoittaa Juhani. Joo. Ollaan harjoiteltu väärentämistä. Mika! Harkaa! Myymään niitä, kun ne tulee aina meiltä kysymään. Joo. Joo, mulle pitoinen siitä omaa taskukaa. Vaikka se ei ole taskuja, niin
Täällä on fanit jonossa. Pete vaan. Onko sä Juha isoin fani? No ainakin. Musta peukku on nyt. Tuolla. On tehnytkin jotain tänään. No niin. Ei vaan, ei ole.